Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Vuosi 2023 ja taas ollaan kriisissä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Heti kättelyssä on pakko pahoitella, että jos täältä kuuluu tämmöistä hirveätä mölinää taustalta, niin täällä on jonkinnäköinen porausremontti käynnissä ja se saattaa vaikuttaa nyt sitten tuohon ääneen, mutta ei anneta se häiritä sen enempää. Jos mennään suoraan asiaan, niin viime viikolla kun puhuttiin, että sulla oli silloin 70 pinnaa, kun se nyt 80. 80 pinnaa oli niin kuin se härkäkeissi, 20 pinnaa karhukeissi ja puhuttiin sitä treidaajan tuuliviirinä olemisesta, että silloin kun tilanne muuttuu, niin pitää myös muuttaa sitä omaa näkemystään. Ja viime viikon tämmöisen pienen pankkihässäkän vuoksi, jos näin voisi sanoa, niin varmaan sunkin tämä näkemys on muuttunut hiukan. Joo, tosiaankin järkevä ihminen ei voi tehdä mitään muuta kuin muuttaa mielipidettään silloin, kun faktat muuttuu, silloin kun se data muuttuu. Ja viime viikolla saatiin taas uutta dataa ja sitä kautta se mielipide on hieman muuttunut taas. Eli en ole kääntynyt härästä karhuksi, vaan ne prosentit näiden eri skenaarioiden välillä on vähän elänyt taas. Eli se karhusempi vaihtoehto on taas tällä viikolla vähän todennäköisempi kuin se oli viime viikolla. Edelleenkin uskon, että meillä on hyvä mahdollisuus siihen, että ne pohjat pitää. Ei mennä uusiin pohjiin, mutta kyllä tässä niin kuin tuli taas hieman uutta ajateltavaa ja mielenkiintoisia tapahtumia taas nähty viimeisen viikon aikana markkinoilla. Voitaisiin sanoa, että ei olla nähty 100 vuoteen jotain, mitä nähtiin viime viikolla. Katsotaanko tarkemmin niitä asioita. Mutta muutenkin kannattaa aina olla semmoinen oma backup-plaani siihen, että jos jotain tapahtuu, mitä ei odota tapahtuvan, tai markkinoilla hinta tekee jotain, mitä ei odota sen tekevän. Ja pari jaksoa sitten taisin sanoa jotenkin näin, että osakemarkkina ja se osakemarkkinan hinta on ehkä niin kuin paras tämmöinen ennustava indikaattori siitä, että minne talous ja talouskehitys on menossa. Ja nyt osakemarkkinan hinta kertoo meille sitä, että kun me palattiin tuonne 2 liukuvan keskiarvon alapuolelle, ainakin riskit on koholla siihen, että jotain pahaa tuolla talouden puolella tapahtuu. Tämä ei tarkoita sitä, että näin tulisi käymään, ja tämä ei tarkoita sitä, että hinta ei voisi palata hyvinkin nopeasti taas siihen 2 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, jolloin taas niin kuin tämä optimistinen ja härkäisempi skenaario saa niin kuin lisäprosentteja ja sen todennäköisyys on taas korkeampi. Mutta ainakin nämä riskit taas niin kuin viime viikon jälkeen on vähän korkeammalla. Ja sattumalta postasinkin tämän näköisen graafin tuonne Indersin foorumille justiinsa viime viikolla keskiviikkona aamupäivästä, mihin olin tälleen visuaalisesti havainnollistanut sen, että mikä se on se oma näkemys tuosta markkinasta eri tasoilla ja missä kohtaa kannattaa niin kuin olla härkämäinen, missä kohtaa karhumainen. Ja tämä on aika pitkälti oikeastaan se, mitä me käytiin viime viikon jaksossakin, kaksi noista linjoista on noita samoja, eli muistaakseni toi 3925 oli toi taso, minkä piirsin tuohon, että sen yläpuolelle, eli se edellisen viikon pohjien yläpuolella kannattaa olla pelkästään niin kuin härkänen näkemys, ottaa pelkkiä longitreidejä, sen alla on ikään kuin toi niin kuin riskivyöhyke ja vyöhyke, mikä on vähän niin kuin no man's landia, eli se ei ole niin kuin hyvä karhuille välttämättä vielä, mutta ei se ole hyvä longeillekaan. Ja ehkä se, missä niin kuin se shorttien todennäköisyydet alkaa kasvamaan korkeammaksi, on vasta tuolla tuon 3800 tason alapuolella, eli tuon joulukuun pohjien alapuolella, ja siellähän me ei vielä olla. Mutta ollaan selkeästi valuttu tuonne niin kuin vaaravyöhykkeelle, ja kannattaa sen takia erityistä riskienhallintaa harjoittaa näiden omien treidien sekä koko salkun suhteen. No tämä kuvahan on jo kohta melkein viikon vanha, niin missä me tällä hetkellä huidellaan? Tältä näyttää tällä hetkellä toi indeksi, ja ollaan valuttu tosiaankin, kuten sanottu, tuonne 2 liukuvan keskiarvon alapuolelle, eli ollaan siellä niin kuin isomman riskin vyöhykkeellä tällä hetkellä, mutta tosiaankin tässä on tällä viikolla taas niin kuin paljon dataa tulossa, paljon erilaisia kommentteja saattaa tulla tuolta Fedin tai jostain muuta suunnalta, markkina saattaa ja varmasti tuleekin heilumaan rajusti tällä viikolla. Eli tänään tiistaina kun kuvaillaan, niin saadaan vielä nuo inflaatioluvut, ne on varmaan semmoinen, joka liikuttaa markkinaa huomattavasti, ja jos taas saadaan hyvät luvut, niin me voidaan hyvin olla tuolla niin kuin 2 liukuvan keskiarvon yläpuolella jo tänään. Ja jos taas saadaan huonoa dataa, niin tämä markkinasentimentti on tällä hetkellä niin huono, että se voi taas niin kuin johtaa aika nopeeseenkin liikkeeseen alaspäin taas, jolloin toi karhumaisempi keissi saa taas niin kuin lisätodennäköisyyksiä. Mutta tällä hetkellä tämä niin kuin näyttää siltä, ja kuten sanoin, niin tämä on tuolla no man's landilla tämä graafi. Eli ei niin kuin vielä
vahvasti kummankaan puolella karhujen tai härkien, vaan tämmöinen oikeastaan taistelukenttä tällä hetkellä, että kumpi nyt tulee voittamaan tämän. Saatiin viime viikolla tämmöinen niin kuin iso selkeä kriisinpoikainen ja sen laineet on nyt lyönyt niin kuin päiviä läpi ja yleensä tämän tyyppisessä tilanteessa tapahtuu sillä tavalla, että se ei ole yhden päivän tapahtuma, vaan tämä kestää viikon, ehkä 2 viikkoa, jonka jälkeen, jos se ei ole niin kuin semmoinen todellinen ja suuremmaksi lumipalloksi kehittyvä kriisi, niin se aika nopeasti unohtuu markkinoilta. Joskus se kestää vähemmän aikaa, se saattaa olla vain muutaman päivä, mutta tämä niin kuin oman kokonsa ja massiivisuutensa takia ja tämän merkittävyytensä takia, että pankkijärjestelmässä taas niin kuin tämmöisiä ongelmia, niin varmasti niin kuin tulee jonkun aikaa kestämään ja pysymään ihmisten huulilla, mutta sen vaikutukset osakemarkkinoille saattaa olla kuitenkin suht lyhytaikaiset, riippuen vähän nyt, mitä seuraavien päivien aikana tulee tapahtumaan ja miten tämä koko niin kuin rahamarkkinat elää tässä ympärillä. Eli tuossa on niin kuin mielenkiintoista kehitystä ollut tuolla korkopuolella, mitä ollaan nähty viime päivinä, hyvin poikkeuksellista kehitystä, ja toisaalta se kehitys, mitä korkomarkkinoilla ollaan nähty, niin voi olla jopa niin kuin positiivista osakemarkkinoiden näkökulmasta. Puhutaan siitäkin pikkasen myöhemmin lisää. No jengi joka tapauksessa varmaan tullut kuuntelemaan tämän jakson nimenomaan tämän käynnissä olevan kriisin takia, niin eikä lähdetä syventyä siihen enemmän ja katsoa, että miten se vaikuttaa osakemarkkinaan. Vajaa puoli vuotta sitten meillä oli kryptomaailmassa SPF-hässäkkää ja nyt meillä on pankkimaailmassa SVB-hässäkkää. Näissä ehkä molemmissa yhdistää se, että näissä on tämän niin riskin hallinnan suhteen niin munattu oikein kunnolla. Joo, tosiaankin pankkiruumis, iso semmoinen saatiin tuossa viikonvaihteessa. Eli nyt ihan parin päivän sisään, jos katsotaan tätä kaatuneiden pankkien kokoluokkaa historiassa, niin meillä on numero 2 ja 3, jotka on tässä ihan parin päivän aikana kaatunut. Eli siinä mielessä tämä pankkien kaatuminenhan ei ole niin epätavallista. Melkein joka vuosi kaatuu pankkeja, kuten tästä näkee tästä oikeanpuolemmaista kuvaajasta, noi pienet palkit tuolla pohjalla on pankkeja, jotka kaatuu, mutta ne on niin pieniä ja merkityksettömiä, että se ei juurikaan niin kuin aiheuta shokkiaaltoja muuhun järjestelmään, mutta tämän kokoiset pankit, kun mennään tuonne top 20 listalle suurin piirtein Jenkeissä, jossa on satoja ja taitaa olla jopa tuhansiakin pankkeja, niin kun päästään sinne top 20, niin tällä alkaa olla jo niin kuin tämmöistä systemaattista merkitystä koko tuonne rahoitusjärjestelmään, ja se selkeästi aiheutti isoa paniikkia tuolla niin kuin pankkimaailmassa sekä osakkeenomistajien puolella, että kaikki pankkiosakkeet on laskenut tosi rajusti. Jos mennään tuonne paikallispankki-indeksiä katsomaan, niin se on menettänyt melkein 1/3 arvostaan tässä muutaman päivän aikana. Eli muutokset on ollut tosi rajuja. Ja tämä on aika mielenkiintoista, että nyt viimeisen pankkikriisin jälkeen, joka nähtiin finanssikriisissä, niin näin nopeasti saadaan näin isoja ongelmia noin niin kuin systeemikriittisessä järjestelmässä ja niin kuin mielenkiintoista, että näitäkään ongelmia ei nähty etukäteen, koska käytännössä ne kuitenkin, tai se pääsyy, minkä takia nämä pankit on kaatunut, on se, että siellä on ollut taseessa näitä velkakirjoja, joiden arvot on laskenut, kun korot on noussut niin nopeasti, ja niitä on jouduttu realisoimaan sitten tappiolla, kun tallettajat on halunnut nostaa rahojaan. Ja käytännössähän tämä on niin kuin täysin selkeä, että näin on ollut, mutta tähän ei ole havahduttu aikaisemmin, että tämä on riski, joka voi johtaa näinkin isojen pankkien kaatumiseen. Ja hyvin mielenkiintoista, että kukaan tähän ei oikein ole tarttunut. Nyt niin kuin tälleen jälkikäteen Twitteristä löytyy kyllä ketjuja tuolta vaikka tammikuulta, jossa kerrotaan, että minkä takia ollaan shorttina Silicon Valley Bankia, koska niin kuin tilanne näyttää huonolta sen takia, mutta tälleen niin kuin sijoituskeskustelussa yleisesti ei ole näkynyt niin kuin oikein minkäänlaisia viitteitä siitä, että uskottaisiin, että tässä niin kuin pankkijärjestelmässä tai näissä paikallispankeissa olisi minkäännäköisiä riskejä, jotka voisi aiheuttaa tämmöistä markkinareaktiota tuolla osakemarkkinoiden puolella. Tämä on kuitenkin sen verran iso pankki ollut, että varmaan niin kuin aika monet silmäparit ja analyytikot seuranneet tätä, niin eikö siellä niin kuin ollut mitään selviä merkkejä siitä, että näin voisi käydä? No tämä onkin kyllä niin kuin mielenkiintoista tässä keisissä ehkä, että käytännössä kaikki analyytikot, jotka seuraa tätä pankkia, eli kuitenkin seuraa tarkasti, mitä se tekee, seuraa kaikkia näitä tilinpäätösraportteja ja tasetta ja muuta, missä periaatteessa niin kuin nämä tiedot löytyy,
niin jos katsoo suositusjakaumaa viime viikolta, niin lähes kaikki on tuolla ostosuosituksen puolella käytännössä. Ja siellä on 0 myyntisuositusta ja 1 alipainotossuositus, jos katsoo suositusjakaumaa ja targettihinta on tuolla $337. Ja nyt käytännössä se pankin arvo on siellä 0. Eli niin kuin mielenkiintoista, että tätä pankkia ja sen fundamentteja seuraavat analyytikot ei näe, että näin voisi tapahtua. Ja torstaina, kun tämä alkoi olemaan niin kuin jossain määrin jo selvää, että Silicon Valley Bank on isoissa ongelmissa, niin perjantai-aamuna JP Morgan, Jenkkien suurin pankki, yksi isoimmista tämmöisistä sijoitussuosituksia antavista pankeista, kirjoittaa raportin, että Silicon Valley Bankin osake on osta. Ne suosittelee perjantai-aamuna ostamaan Silicon Valley Bankin osaketta, pari tuntia myöhemmin pankki kaatuu ja kaikki sijoitukset menee nollaan. Tämä JP Morganin analyysi ei myöskään ole mikään aiemmin viikolla kirjoittu analyysi, joka on vaan julkaistu perjantaina, vaan tässä todellakin otetaan kantaa siihen torstain 60% kurssilasku ja sanotaan, että tämä kurssilasku avaa niin kuin mahdollisuuden hyötyä, koska ei uskota siihen, että tämä pankki menee nurin. No, loppu on historiaa ja tiedetään, mitä kävi. Ja muutenkin tästä niin kuin löytyy paljon esimerkkejä eri medioista, kuinka ollaan suostettu ostamaan tätä pankkia. Ja viime viikolta löytyy myös talouslehti Forbesista parhaiden pankkien lista. Sieltä löytyy luonnollisesti 5. sijalta tämä kyseinen pankki. Ja niin kuin näin jälkikäteen tarkasteltuna vaikuttaa niin kuin todella kummalliselta, että miten ammattianalyytikot ja näitä pankkeja seuraavat ihmisetkään ei näe näitä riskejä, jotka sinällänsä on kuitenkin niin kuin sieltä kirjoista luettavissa. Ottamatta nyt kantaa näiden analyysien laatuun, niin varmaan tämä on nyt tullut yllätyksenä kumminkin kaikille, niin miten tämä yllätysmomentti on voinut syntyä, kun eikö pankkiala ole kumminkin aika säännelty? Joo, ja siinä on tehty tosi paljon muutoksia finanssikriisin jälkeen, ja pankit tällä hetkellä on hyvin pääomitettuja ja niin kuin suhteellisen turvallisia, ja tämä on niin kuin tosi monen tekijän yhteissumma, että näin on päässyt käymään. Mutta hypätään pikkasen tutustumaan siihen, että mitkä ne on ne tekijät, jotka on johtanut siihen, että näin on voinut päästä käymään. Ja aloitetaan siitä, että mitä on tapahtunut tuolla korkomarkkinoilla. Eli käytännössä nämä korkeat korot ja nimenomaan nopeasti nousseet korot on ehkä avainasemassa tähän. Ja tarkastellaan tätä ehkä talletusten näkökulmasta. Eli nythän me tiedetään kaikki, että pankit ei juurikaan ole maksanut viime vuosina korkoa sille rahalle, mitä siellä pankkitileillä on. Sen takia, että elettiin pitkään nollakorkoajassa, ja nyt kun korot on noussut tosi nopeasti, niin pankit ei ole samassa tahdissa nostanut sitä tileille maksettavaa korkoa, kun mitä toi niin kun, korkomarkkina on noussut ja miten sieltä korkoinstrumenteista itsessään on ollut saatavissa tuottoa, jos rahoja on siirtänyt sinne. Eli käytännössä me nähdään tästä graafista keltaisella se, että mikä on pankkien keskikorko ja mikä on sitten taas, jos sä laitat rahaa tuommoiseen rahamarkkinarahastoihin, eli käytännössä sijoitat korkoihin, niin mikä se saatava tuotto on sieltä. Ja tässä on dataa suurin piirtein tuosta viimeiseltä vuodelta, eli nähdään, että on tosi nopeasti muuttunut tämä mahdollisuus saada tuottoa siellä tilillä seisovalle rahalle. Ja johtuen siitä, nämä isot massat, mitä pankeissa sitä käteistä on maannut, kun se on pitkään, melkein 10 vuotta käytännössä, on ollut mahdotonta saada mitään tuottoa sille, jos sä et halua sijoittaa sitä, ottaa riskiä, niin ne on vaan maannut siellä pankkitilillä. Mutta nyt on niin kuin lyhyessä ajassa syntynyt mahdollisuus saada tuottoa sille omalle pääomalle, ja sitä on pikkuhiljaa alettu siirtämään nyt erilaisiin korkosijoitusinstrumentteja, jotka on suhteellisen turvallisia kuitenkin ne, jolloin sitä voidaan pitää tämmöisenä käteisen korvikkeena, jos puhutaan vaikka yrityksistä, jotka niin kuin tämmöisellä käyttelytilillään pitää muutaman kuukauden semmoista niin kuin käteisbufferia vaikka, ja sitä kannattaa kuitenkin sijoittaa noihin lyhyisiin velkakirjoihin tai johonkin muihin likvideihin sijoitus- ja korkoinstrumentteihin, joista kuitenkin saa jotain tuottoa sille rahalle, koska saataan puhua kuitenkin isompien firmojen tapauksissa miljoonista, mitä siellä on, joten sitä kannattaa pitää ennemmin jossain tämmöisessä lyhyen aikavälin korkosijoituksissa kuin, että se on ihan suoraan vaan käteisenä siellä tilillä. Ja myös sen takia sitä kannattaa pitää siellä sijoitusinstrumenteissa, että nämä tilit
ei ole kuitenkaan talletussuojattuja, kun sinne $250,000 asti Jenkeissä oli sitten kotitalous tai yritys, jolloin on muutenkin niin kuin järkevää siirtää pois sieltä tileiltä sitä rahaa. Ja on hyvä huomioida tässä vaiheessa se, että sä talletat rahaa pankkiin, niin se ei ole sun rahaa siellä pankissa, vaan se on sun antama velka pankille. Ja kun pankki ottaa sulta velkaa, eli saa rahaa sisään, niin pankki tekee sillä rahalla jotain muuta kuin ikään kuin säilyttää sitä siellä sun omalla tilillä. Pankki sijoittaa ne rahat. Ja pankki sijoittaa ne keskimäärin semmoisiin regulaation sallimiin turvallisiin sijoituskohteisiin, joista kuitenkin saa jotain tuottoa. Eli pankin kannattaa myös sijoittaa se raha eteenpäin, eikä vaan makuuttaa sitä sitten siellä tilillä. Näin pankit toimii periaatteen tasolla, koska se on osa sitä pankin bisnestä. Ja se ensimmäinen ongelma on siis se, että nyt kun ihmiset on nostanut sitä ikään kuin omaa käteistään sieltä tileiltä, niin koska pankit on sijoittanut sen käteisen jonnekin muualle, niin pankki joutuu realisoimaan näitä sijoituksia, mitkä se on tehnyt näillä käteisvaroilla, kun ihmiset siirtää sitä käteistä muualle, oli se sijoituksiin tai sitten toisiin pankkeihin tai muualle. Eli yksinkertaistaen pankit joutuu sitä omasta bondisalkustaan myymään niitä bondeja pois. Ja jotta päästään tähän seuraavaan ongelmaan, niin pitää vielä ymmärtää tarkkaan, että kuinka tämä bondi toimii ja kuinka se arvostetaan. Eli käytännössä kun joku laskee liikkeeseen bondin, eli ottaa lainaa joltain taholta, niin siinä vaiheessa, kun se laina otetaan, niin annetaan lupaus siitä, että se laina maksetaan takaisin kokonaisuudessaan, minkä lisäksi sitä lainasta maksetaan jotain korkoa. Ja tämä laina maksetaan takaisin kokonaisuudessaan vasta siinä vaiheessa, kun se velkakirja bondi erääntyy. Eli toisin kuin vaikka meidän asuntolainoissa, jotka yleensä on strukturoitu niin, että niissä maksetaan joka kuukausi takaisin myös osa sitä lainaa, niin näissä bondien tapauksessa se laina yleisesti maksetaan takaisin vasta sen laina-ajan päättyessä, ja laina-aikana maksetaan pelkästään korkoa siitä. Eli nämä bondit on suhteellisen turvallisia sijoitusinstrumentteja, koska oletuksena on se, että aina saadaan se koko summa takaisin ja vielä korvaus siitä, että ollaan lainattu rahaa. Ja tässä oletuksena on tosiaankin se, että se, kuka on lainannut rahaa, niin sillä on takaisinmaksukykyä sen lainan päättymisen jälkeen. Ja tämä ei ole ongelma tällä kertaa. Finanssikriisissä tämä oli ongelma, koska silloin oltiin annettu lainoja semmoisille ihmisille, joilla ei ollut myöskään varaa tai mahdollisuutta maksaa niitä takaisin, ja tuli paljon luottotappioita sen takia, että ne lainat jäi maksamatta takaisin. Nyt pankeilla se bondiportfolio ainakin pintapuolisesti ja vaikuttaisi olevan niin paljon parempi luokkaisempaa, ja se regulaatio on tiukentunut tosi paljon, että mihin saa nykyään enää sijoittaa näitä rahoja. Niin ainakin jos ei mitään niin kuin yllättäviä uusia piirteitä nyt löydy täältä pankkijärjestelmästä, niin sen pitäisi olla niin turvallista, että se ei ole ollenkaan riski, että niitä rahoja ei saataisi sieltä niin kuin sen laina-ajan päätteeksi takaisin, mikä on niin kuin se isompi riski näissä sijoituksissa. Mutta se, mitä nyt on tapahtunut, on se, että koska korot on noussut tosi nopeasti, niin se vaikuttaa siihen, että mikä sen bondin arvo on siellä jälkimarkkinalla. Eli koska näillä lainoilla käydään kauppaa myös tuolla jälkimarkkinalla, oli ne sitten 1 vuoden mittaisia, 5 vuoden mittaisia, 10 vuoden mittaisia, minkä tahansa mittaisia velkakirjoja, niillä käydään tuolla jälkimarkkinoilla kanssa kauppaa, ja niitä voi myydä eteenpäin siinä vaiheessa, kun sitä 10 vuoden lainasta on vaikka 7,5 jäljellä, ja joku ostaa sen tiettyyn korkoon. Mutta johtuen siitä, että mitä koroissa on tapahtunut, niin se, että se lainan korko nousee, tarkoittaa käytännössä sitä, että sen bondin arvo laskee siellä jälkimarkkinalla. Ja tästä päästään siihen toiseen ongelmaan, minkä takia pankit nyt on kaatunut. Eli vaikka niillä on siellä taseessaan näitä turvallisia velkakirjoja, joissa ei käytännössä ole vaaraa siitä, ettei se velka tulisi kokonaan maksetuksi laina-ajan päättyessä, mutta koska tässä kesken laina-aikaa niin velkakirjojen arvot on sen korkojen nousun takia laskenut, niin täällä taseesta löytyy sitten kirjaamattomia tappioita johtuen tästä bondien arvojen laskusta. Ja tämä seuraava kuva havainnollistaa vähän sitä, että kuinka suuresta arvojen laskusta tuolla bondimarkkinalla on kyse. Eli yleensä kun me katsotaan 50 vuoden dataa, niin nyt katsotaan dataa tuolta 1700-luvulta. Ja sen takia vaan, että nähdään, että kuinka poikkeuksellinen tämä nykytilanne on. Eli jos katsoo viime vuotta, niin bondien arvot laski enemmän kuin ikinä tämän 200 vuoden aikana.
Tämä kertoo siitä bondimarkkinan turbulenssista ja siitä, että minkä takia niiden bondien arvot on voinut laskea niin paljon, että nämä pankit on nyt ongelmissa. Eli nyt tämä SVB joutuu vähän niin kuin pakotetusti myymään näitä kehnoimpaan aikaan ikinä. Joo, tosiaankin. Eli jos katsotaan näiden kaikkien pankkien taseita ja siellä makaavia, realisoimattomia bonditappioita, niin näyttää tältä. Eli kuten näkyy, niin poikkeuksellisia tappioita on siellä pankkien taseessa. Ja tässä on hyvä korostaa siis sitä, että nämä on realisoimattomia tappioita, joista ei muodostuisi tappioita, jos ne bondit pidetään sinne sen erääntymiseen asti. Eli niin kauan, kun pankin asiakkaat ei siinä määrin nosta niitä omia käteisiään ulos pankista, niin näitä bondeja ei tarvitse myydä, eli niitä tappioita ei tarvitse realisoida. Nämä on itse asiassa ihan hyviä sijoituksia käytännössä, koska näistä saa sen pääoman takaisin, mutta näistä saa myös tuottoa. Eli jos nämä pitää sinne maturiteettiin eli erääntymiseen asti, niin nämä on ihan voittavia sijoituksia. Eli silloin kun 2008 tehtiin ikään huonoja sijoituksia huonoihin lainoihin, nämä on ihan hyviä sijoituksia ihan hyviin lainoihin, mutta johtuen niin poikkeuksellisesta tilanteesta ja niin poikkeuksellisesta korkojen nousun nopeudesta, niin näistä on syntynyt ikään kuin paperitappioita sinne pankin taseeseen ja ne on nyt poikkeuksellisella tavalla laskenut hyvinkin nopeasti, vaikka itsessään ne on ihan ok sijoituksia. Tämä on niin kuin se osuus yhtälöstä, että minkä takia se pankki oikeasti kaatuu. Eli pankissa on jonkun verran sitä ikään kuin omaa pääomaa, mutta jos niistä tappioita tulee niistä bondeista, joita joudutaan pakonomasti realisoimaan enemmän kuin se pankin oma pääoma, ja se oma pääoma kääntyy miinukselle, niin silloin pankki kaatuu. Eli tämä on niin kuin se osuus siitä yhtälöstä. Ja se tarvitaan vielä kolmas osuus, että me päästään siihen tilanteeseen, että tämä kriisiytyy siihen tilanteeseen, että joudutaan näiden tappiollisten tai hetkellisesti tappiolla olevien bondien realisointitilanteeseen. Eli tämä viimeinen tekijä on se, että vaaditaan vielä joku sitä talletuspakoa kiihdyttävä tekijä sieltä pankista, että minkä takia niitä käteisiä nostaa niin kovaa tahtia, että pankki joutuu ja on kasvavassa määrin koko ajan realisoimaan niitä paperitappiolla olevia velkakirjoja, jotka johtaa sitten tähän niin kuin kaatumistilanteeseen. Niin meiltä löytyy tietyt pankit, jossa tämä ongelma on niin kuin esiintynyt ja ehkä joihin se on keskittynyt ja sen takia nämä tietyt toimijat on niin kuin kriisiytynyt. Ja niin kuin näkyy tuosta niin kuin vasemmanpuoleista kuvaajasta ylhäältä, niin suuri osa noista Silicon Valley Bankin asiakkaista on muita kuin kotitalouksia. SVP:llä sen asiakaskunnasta yli 90% oli yritysasiakkaita ja etenkin tämmöisiä startup-skenen asiakkaita, mikä tarkoittaa sitä, että tuossa kun nähtiin hirveä startup-buumi, eli startupit pysty aika helposti keräämään sitä rahoitusta omaan toimintaansa, järjestämään listautumisantaja tai keräämään rahaa niin kuin, pörssin ulkopuolella sijoittajilta, mikä tarkoittaa sitä, että rahat yleensä menee sinne startupin pankkitilille, mistä niitä sitten käytetään siihen liiketoiminnan kehittämiseen, investointiin ja muihinkin. Eli hirveä määrä rahaa, hirveän nopeasti tuonne pankkiin tässä viime vuosien aikana, mistä kertoo toi alempi kuvaaja, eli siellä kaikista pankeista nopeiten kasvo niin kuin toi talletusten ja taseen määrä tuolla SVB:n puolella, mikä johtaa taas siihen, että nyt kun tämä koko skene on hidastunut, talous on kääntynyt heikompaan suuntaan, osakemarkkinat on laskenut, rahoituksen saatavuus on heikentynyt näiltä startupeilta, sitä ei tule enää samaa tahtia, eli se talletusten määrä siellä SVB-pankissa kääntyi nopeasti siitä nopeasta kasvusta nopeeseen laskuun, joka johtaa siis siihen efektiin, mitä vaaditaan tähän, että se käteisen määrä lähtee laskemaan siellä pankissa ja pankki joutuu siihen realisoimalla niitä velkakirjoja. Ja jotta saadaan vielä yksi insentiivi sen talletuspaon nopeuttamiseksi on se, että koska kaikkien näiden tilien talletusraja tai talletussuojaraja on se 250 000 €, niin kaikki ne tallettajat, joilla on yli se 250 000 $ siellä tilillä, niin pelästyy sitä tilannetta, kun nousee mikään pelko tai riski siitä, että joku pankki olisi kaatumassa, niin kaikki sen rajan yläpuolella olevat rahat on pakko nostaa mahdollisimman nopeasti pois sieltä, koska voi olla, että ne häviää kokonaisuudessaan. Ja näin kävi justiinsa, että se talletuspako kiihtyi näistä ennalta mainituista syistä johtuen,
tosi nopeasti ja niin kuin valtaosa niistä talletuksista pyrittiin nostamaan hyvin lyhyessä ajassa ja SVB ei enää pystynyt reagoimaan siihen, realisoimaan tarpeeksi nopeasti niitä bondejaan ja sitten olisi tarvittu jo rahaa sijoittajilta sen gapin paikkaamiseksi, kun syötiin eka se oma pääoma ja sen jälkeen mentiin jo miinuksen puolelle ja ei löytynyt enää niin kuin halukkaita sijoittajia, sen takia tämä pankki sitten kaatui hyvin nopeasti. Eli tiivistettynä vielä, että miten tämmöiseen tilanteeseen tällä kertaa on ajauduttu, niin ensinnäkin varoja on lähtenyt valumaan sieltä pankista pois sen takia, että niille saa parempaa tuottoa jostain muualta. Ja koska pankilla yleensä ei ole todellakaan niitä kaikkia varoja siellä itsellään hallussa, vaan ne on sijoitettu eteenpäin, ja nyt kun niitä varoja nostetaan pois, niin pankki joutuu hankkimaan niitä varoja niille nostajille myymällä semmoisia sijoituksia, jotka on tällä hetkellä just tosi paljon pakkasella. Ja tämäkään ei sinänsä olisi ongelma, jos tätä ei jouduttaisi tekemään näin isossa mittakaavassa ja näin nopeasti. Joo, hyvä tiivistys. Ja tosiaan, kuten sanottu, niin tämä on monen tekijän summa, joiden täytyy tapahtua samanaikaisesti, ja se täytyy olla vielä tämä niin kuin viimeinen kikkeri, joka niin kuin vielä boostaa ja kiihdyttää tätä talletuspakoa hetkellisesti. Se voi olla vaikka tämä vähän huonompi niin kuin asiakassegmentti tai vaan pelko siitä, että joku pankki on kaatumassa. Mutta nyt käytännössä, kun ollaan siinä tilanteessa, että tämä alkaa olemaan niin kuin yleismaailmallistikin niin kuin aika selvä, ja tässä seuraavien päivien aikana varmaan, kun kaikki, joita tämä tilanne pelottaa, on siirtänyt rahojaan semmoisiin paikkoihin, jotka kokee turvallisemmaksi, niin voi olla, että joitain pankkeja, pienempiä pankkeja tässä vielä kaatuu, mutta luultavasti siinä vaiheessa tämä ei niin kuin, sitä laajemmalle lähde leviämään tämä ongelma, koska periaatteessa tämä pankkisysteemi vaikuttaisi olevan kuitenkin niin kuin tämän tiukan regulaation takia sen verran hyvässä hapessa, että ei ole mitään semmoista niin kuin isompaa ongelmaa tuolla ainakaan toistaiseksi nähdä pinnan alla, joka tekisi tästä vielä niin kuin massiivisemman ongelman. Että luultavasti vaan niin kuin nämä heikoimmat toimijat, jotka on harjoittanut heikointa riskienhallintaa, jotka on sijoittanut sinne vähän heikompilaatuisiin velkakirjoihin, jotka on ehkä laskenut enemmän, tai sijoittanut pitkäaikaisempiin velkakirjoihin, jotka korkojen noustessa laskee enemmän, eli ottanut enemmän riskiä sitä kautta, niin tämä vaikuttaa niihin toimijoihin, ja nämä on aika hyvin varmaan markkina nyt niin kuin pystynyt niin kuin tässä viimeisen viikon aikana löytämään ja niin kuin eristämään, ja toivottavasti ja luultavasti näiden asiakkaat on kanssa niin kuin ne, jotka on tässä vaiheessa jo reagoinut ja siirtänyt niitä talletuksia jonnekin muualle, todennäköisesti niin kuin näillä isommilla pankeilla ei ole laisinkaan niin kuin tämmöisiä samantyyppisiä ongelmia, ja sitä korkoriskiä on myös suojattu ehkä näissä isommissa pankeissa ja niin kuin monella muullakin toimijoilla, toisin kuin esimerkiksi tuolla SVB:n tapauksessa korkoriski ei ollut suojattu ollenkaan. Eli niin kuin tällä hetkellä ja tämän hetken tiedolla voisi sanoa, että tämä on niin kuin hetkellinen ongelma, josta varmaan niin kuin nämä laineet hetken aikaa lyö vähän eri suuntiin, mutta isommaksi pankkikriisiksi tämä ei nykytiedon valossa ainakaan kovin todennäköisesti ole kehittymässä. Mutta isoja liikkeitä ollaan nähty niin kuin tuolla osakkeissa, niin kuin koko osakemarkkinalla, mutta etenkin tuolla korkopuolella. Joo, no se mitä nyt viime päivinä on lukenut Twitteristä, niin ilmeisesti aika isosta liikkeestä tuolla korkomarkkinoilla on kyse. Tosiaankin, jos antaa pikkasen jotain mittaluokkaa, niin sanotaan ekana se, että nämä korkoliikkeet, mitä ollaan nähty viimeisen 2 tai 3 päivän aikana, on isompia kuin mitä nähtiin finanssikriisissä. Eli se luo pikkasen niin kuin perspektiiviä siihen. Jos katsotaan vaikka Jenkkien 2-vuotisen velkakirjan 3 päivän prosenttiyksikön muutosta, niin se on isompi kuin kertaakaan 27 pörssiromahduksen jälkeen. Ja Saksan puolella 2-vuotinen nähdään, että 90-luvun alun jälkeen ei olla 2 päivää liikuttu näin paljon siellä velkakirjassa. Eli täysin poikkeuksellisia, massiivisia liikkeitä, jotka niin kuin kuvastaa sitä tietynlaista markkinapaniikkia, mikä me ollaan nähty. Ja niin kuin on niin kuin mielenkiintoista ajatella, että mistä tämä kertoo se, että näiden velkakirjojen korot on laskenut näin kovaa, eli toisaalta niiden arvot on nyt noussut sitten taas. Eli tämä on myös niin kuin hyvä asia noille pankeille, joilla taseissa oli niitä velkakirjojen arvot on laskenut, ja tämä korkojen lasku nostaa niiden velkakirjojen arvoa nyt, että nyt mennään niin kuin oikeaan suuntaan pankkien kannalta. Niin, eli jos joku nyt joutuisi tässä vielä myymään jotain, niin nyt ei ainakaan ottaisi persnettoa ihan niin paljon, mitä silloin tämä SVB myydessään teki. Joo, SVB viime viikolla myi kaikista huonoimpaan aikaa käytännössä noita omia
bondejaan, että silloin korot oli kaikista korkeimmalla varmaan 10-15 vuoteen, ja nyt ne on oikeastaan romahtanut tässä viime päivinä. Että Jenkkien 2-vuotinen kävi viime viikolla yli 5%, eilen se romahti alle 4%. Eli nämä on semmoisia liikkeitä, mitä ei koskaan käytännössä nähdä korkomarkkinoilla, ja niin kuin nämä on superisoja, ja hyvä kysymys on se, että minkä takia nämä oikein tapahtuu, ja minkä takia nämä liikkeet on näin vahvoja. Ja itse kanssa koittanut miettiä sitä, että mistä toi johtuu, että bondeja ostetaan nyt näin kovaa tahtia, niin luultavasti osittain se johtuu siitä, että on niin kuin pelkoa pankkijärjestelmää kohtaan. Eli jos sulla on sitä käteistä siellä pankissa yli sen talletussuojarajan, niin nehän ei ole silloin talletettu, ja noin niin kuin käytännössä ottaen, nythän siihen tehtiin poikkeus tuolla Jenkeistä niin kuin pankkien kaatumisen jälkeen, mutta vaikka jos mietitään Euroopassakin tai muualla, niin talletussuojaraja kattaa vain tiettyyn asti ne käteiset, jolloin niiden pitää olla jossain turvallisemmassa kohteessa, ja vaikka niin kuin Jenkkien 2-vuotinen velkakirja on tämmöinen, että jos uskoo, että jenkkivaltio ei kaadu seuraavan 2 vuoden aikana, niin sen rahan saa varmasti takaisin täytänä, ja sen lisäksi vielä tämän koron siihen mukaan. Eli 4% korkoa plus se sijoitettu pääoma tulee takaisin, kun sijoittaa näihin. Ja tässä tilanteessa, missä syntyy tämmöinen nopea paniikinomainen liike pois pankeista ja käteisestä, niin silloin on pakko ostaa jotain tämmöisiä lyhytaikaisia sijoitustuotteita, korkotuotteita, joihin ei sitten sisälly niinku muuta riskiä. Toinen vaihtoehto olisi ostaa jotain tämmöisiä isojen nimien osakkeita, vaikka Applea tai jotain muuta, ja niissäkin itse nähtiin eilen aika vahva päivä, mutta silloin ottaa isoa markkinariskiä ja muuta riskiä, että käytännössä luulen, että se kysyntä-tarjontabalanssi on sen takia näissä velkirjoissakin ollut niin kuin hyvin vahvasti siellä kysyntäpuolella, että kaikki on nopeasti halunnut siirtyä näihin, ja siten tämä korkoliike voi olla jopa niin kuin hieman yliampuva, että todellisuudessa näiden lyhyiden korkojen ei olisi pitänyt laskea ihan näin paljon, kun ne nyt parin päivän aikana on laskenut, vaan johtuen siitä, että se kysyntä-tarjontabalanssi on ollut niin vahvasti siellä ostopuolella sen takia, että rahat halutaan siirtää johonkin turvalliseen, missä ne oikeasti pysyy ja pitää arvonsa, ja minkään pankin kaatuminen ei vie sitten niitä käteisiä, minä ne on aikaisemmin pidetty. Tämä nyt on oikeastaan eka sellainen kunnon räsähdys, mikä on sen jälkeen tapahtunut, kun keskuspankki on nostanut korkojaan vauhdikkaasti ylöspäin, niin voisi luulla ainakin, että nyt pistetään hetken aikaa jäähylle nämä korkojen nostot. Joo, tosiaankin markkina näyttäisi näin hinnoittelevan. Tosin, kuten äsken sanoin, niin onkohan tämä korkoliike näissä lyhyissä koroissa jo vähän yliampuva ja johtuu muustakin kuin pelkästään siitä, mistä se korko yleensä kertoo, eli pelkästään siitä kysyntä-tarjonta epäbalanssista, joka niin kuin johtuu siitä, mitä äsken käytiin läpi, joka heijastuu myös tuonne ohjauskorko-odotuksiin, nämä lyhyet korot vahvasti. Mutta katsotaan, mitä tuolta keskuspankkeilta nyt odotetaan. Että tosiaan ensi viikollahan viimeistään kuullaan Fediltä. Fedihän voi pitää jonkun hätäkokouksen tässä välissä ja kertoo niin kuin muutoksista jo aikaisemmin, mutta viimeistään ensi viikon keskiviikkona kuullaan uusi ohjauskorkopäätös. Ja kun viime keskiviikkona, viikko sitten, markkina odotti, että se korkein tai korkohuippu olisi 5,7%, niin tänään odotetaan, että se korkohuippu onkin 4,8%. Ja tällä hetkellä ollaan 4,5%, eli enää yksi koronnosto olisikin jäljellä, kun viime viikolla hinnoiteltiin, että niitä olisi ollut vielä 4. Ja mikä on ehkä vielä huomionarvoisempaa on se, että kun odotettiin, että noita koronnostoja olisi ollut vielä paljon jäljellä ja olisi ollut siellä korkeimmissa koroissa pidempään, niin itse asiassa markkina hinnoittelee nytten jo useampaa koron laskua tälle vuodelle sitten sen ehkä mahdollisesti yhden koron noston jälkeen. Eli hyvin mielenkiintoista nähdä, miten nämä korko-odotukset elää seuraavien päivien aikana, koska nämä muutokset ovat niin dramaattisia, että se voi vähän pompata vielä tässä toiseen suuntaan. Mutta tämäkin muutos näissä korko-odotuksissa on täysin poikkeuksellinen ja historiallinen, että tämä kääntyy niin kuin äärilaidasta, eli nostoista sinne toiseen äärilaitaan näin nopeasti lyhyessä ajassa. Eli viikon päästä ollaan varmasti paljon viisaampia, etenkin sen keskuspankin korkopäätöksen jälkeen kuullaan, että mikä se on se näkemys. Että on se yksi tärkein asia ehkä osakemarkkinoiden kannalta, että minne nuo korko-odotukset nyt tästä eteenpäin liikkuu ja minne ne korot todellisuudessa tulee liikkumaan tästä eteenpäin. Kun viime viikolla vielä pelättiin, että ne korot menee tuonne paljon korkeammalle ja pysyy korkealla pitkään,
mikä on huono osakkeiden kannalta, niin mitä jos ne korot ei meekään nyt niin korkealle, vaan ennemminkin kääntyy kohta laskuun, ja tämä korko ei paina niitä osakkeiden arvostuksia enää tässä niin kuin pidempään. Tämä on niin kuin siinä mielessä hyvä asia osakemarkkinoiden kannalta, jollei nämä korko-odotukset ja bondimarkkina arvioi oikein sitä, että talous onkin menossa nyt nopeasti taantumaan johtuen näistä viimeaikaisista tapahtumista. Se ei ainakaan tässä vaiheessa mun mielestä vaikuta kovin loogiselta, että jos niin kuin viime viikolla talous vaikutti ihan hyvältä ja oikeastaan ennemminkin vähän niin kuin ylikuumentumassa olevalta, että kaikki talousdata, mitä saatiin, oli niin hyvää, että sen takia nämä korko-odotukset oli koko ajan nousemassa ja nousemassa. Nyt sen takia, että muutama paikallispankki Jenkeissä kaatuu, niin nähtäisiin tämän aiheuttavan semmoisen ketjureaktion, joka johtaisi nopeasti globaaliin taantumaan. Toki tämä kasvattaa sen taantuman mahdollisuuksia tai todennäköisyyksiä, mutta tämä ei niin kuin suoranaisesti tässä niin kuin nykydatan valossa ehkä kuitenkaan niin kuin vaikuta niin realistiselta skenaariolta. Että se voi olla, että osa näistä korko-odotuksista vaan niin kuin heiluu nyt näiden lyhyiden korkojen heilahdusten takia tosi rajusti, ja ehkä nämä palautuu jo ensi viikolla tuonne vähän korkeammalle tasolle, mutta luultavasti kuitenkin matalammalle kuin mitä aikaisemmin odotettiin, ja varmaan keskuspankki himmaa nyt noiden koron nostojen kanssa, koska nähdään, että pikkuhiljaa tuolla taloudessa alkaa asioita menemään rikki, eli vähän niin kuin ollaan niin kuin odotettu sitä, että keskuspankki nostaa korkoja sinne asti, että jotain menee rikki, ja nyt meni jotain rikki, eli käytännössä ollaan saavutettu ehkä niin kuin semmoinen taso, että tästä ei ole enää turvallista nostaa niitä korkoja eteenpäin, vaan on ennemminkin järkevää joka pysäyttää tähän ja katsoo niiden aiempien koronnostojen vaikutus ja sen jälkeen tehdä vasta päätöksiä. Nyt tiedetään noista niin kuin inflaatioluvuista ja muista tämän päivän jälkeen lisää, että jos saadaan niin kuin hyviä uutisia inflaation puolelta, niin se helpottaa varmasti niin kuin keskuspankkien päätöstä ensi viikolle siitä, että korkoja ei välttämättä tarvitse nostaa, jos tulee hyviä uutisia. Jos tuleekin huonoja uutisia inflaation suhteen tänään, niin silloin se tilanne menee niin kuin paljon kimurantimmaksi kyllä. Hyvästä datasta puheen ollen, niin se mikä on jäänyt ehkä vähemmällä huomiolla nyt tämän kriisin takia, niin työllisyysdata Jenkeistä, niin se oli ilmeisesti ihan ok. Joo, tosiaankin viime perjantaina saatiin se kuukausittainen raportti ja sieltä tuli yli 300 000 uutta työpaikkaa, eli huomattavasti enemmän kuin mitä odotettiin ja todella vahva numero. Eli jos miettii sitä normaalia työmarkkinakehitystä, niin se on ehkä siellä semmoinen 200 000 uutta työpaikkaa tuolla niin kuin normaali noususyklissä, kun nyt saatiin taas tämmöinen yli 300 000 luku tuon supervahvan aikaisemman kuukauden yli 500 000 luvun jälkeen. Eli edelleenkin vaikuttaa, että Jenkkien työmarkkina vetää tosi hyvin. Ja se toinen hyvä uutinen oli ehkä myös se, että noi keskituntiansiot ei noussut niin nopeasti kuin odotettiin. Eli sitä kautta saatiin pikkasen niin kuin hyvä inflaatiouutinenkin vielä. Ja niin kuin kokonaisuutena toi raportti oli vielä ihan positiivinen, eikä yhtään tue niin kuin tämmöistä taantumaskenaariota vielä. Toki siellä työmarkkinoilla se muutos yleensä nähdään hitaammin kuin mitä se monessa muussa niin kuin mittarissa saatetaan nähdä, mutta laaja-alaisesti niin kuin melkein kaikilla sektoreilla noiden työpaikkojen määrä lisääntyy edelleenkin, jopa siellä kiinteistösektorin, rakennussektorilla, joka on yksi niistä niin kuin ongelmasektoreista, niin sielläkin luotiin edelleenkin uusia työpaikkoja. Eli siellä sitä heikkoutta ei ainakaan niin kuin työllisyysraportin näkökulmasta ollut havaittavissa. No nyt kun kuvaillaan tiistaina päivällä, niin ei valitettavasti saada ympättyä vielä tämänpäiväisiä inflaatiolukuja tähän jaksoon, mutta se varmasti myös vaikuttaa tuohon osakemarkkinaan. Joo, se varmasti heilauttaa markkinaa vahvasti ja tässä on näköjään tunti 5 minuuttia, niin saadaan tuo luku. Harmi, että ei kerkeä tähän jaksoon, mutta pitää lähteä itsekin treidaamaan sitä, niin ei kerkeä sen jälkeen kuvailemaan tätä. Mutta tosiaan viimeisen luku, mikä saatiin kuukausitasolla, oli toi 0,5% inflaation kiihtyminen tammikuussa ja nyt odotuksessa on, että se olisi 0,4% helmikuussa. Ja se tarkoittaa sitä, että se vuosi-inflaatio laskee tuohon noin 6% samaan aikaan, kun tuo tippuu toi viime helmikuun luku, eli 0,7% pois. Ja nyt jos saadaan tosiaankin sitä 0,4 parempi luku, eli vaikka 0,3, niin se luultavasti voi olla hyvinkin mieluisa yllätys osakemarkkinoille ja voidaan nähdä nousuun. Ja kääntäen, jos saadaan huonompi luku kuin se 0,4%,
eli korkeampi luku, niin se on sitten taas tosi huono yllätys osakemarkkinoille ja voidaan nähdä niin kuin vahvaakin laskua. Mutta kuten tuossa grafiikasta näkyy, niin nyt ollaan tosiaankin siinä supervahvan inflaation ajanjaksossa, niin kun katsotaan vuosi taaksepäin, ja nyt kun mennään kuukausi aina eteenpäin, niin aina yksi tuommoinen supervahva luku tippuu tuolta pois. Eli tässä kuussa toi 0,7 ja ensi kuussa tippuu toi 1,0 tuolta pois. Että jos vaikka nyt tiputaan siihen 6% inflaatioon ja sitten saataisiin joku tosi matala luku maaliskuulta kuukauden päästä ja vaihdetaan se tuohon niin kuin 1% lukuun, niin se tippuu jo ehkä lähelle 5% se vuosi-inflaatio. Eli sitten ollaan jo aika lähellä sitä Fedin ohjauskorkoa, jos sitä nostettaisiin vaikka vielä yhden kerran ja mentäisiin sinne 4,75, niin pikkuhiljaa aletaan olla siinä niin kuin samalla tasolla siinä vuosi-inflaatiossa kuin se Fedin ohjauskorko, mikä usein on ollut semmoinen raja, mikä on niin kuin alkanut puremaan siihen inflaatioon, kun nämä on suurin piirtein linjassa. Eli laitetaan sormet nyt ristiin, että saadaan hyviä inflaatiolukuja niin tässä kuin ensi kuussa, niin pikkuhiljaa tämä ongelma voisi alkaa poistumaan suuremmassa mitassa tuolta markkinoilta ja se riski siitä rahapolitiikan ylikiristämisessä, etenkin nyt kun aletaan näkemään, että se oikeasti niin kuin alkaa vaikuttamaan tuonne jo niin kuin reaalitalouteen ja yrityksiin, pankkeihin, niin riskit alkaa olemaan kasvussa, jos tämä inflaatio jatkaa yllättämistä ylöspäin. Ja ennen kuin kurkataan meidän salkkuihin, niin kurkataan vielä tuonne indeksien puolelle tuolla graafien kanssa. Ja SP500, sehän me katsottiin tuossa aika lailla alkuun, niin pitäisikö Nasdaqia katsoa vaikka seuraavaksi? Joo, hypätään suoraan Nasdaqiin, ja tämä näyttää itse asiassa paljon mukavammalta, mitä tuo SP näyttää. Eli tosiaan tämä on vielä 200 liikuvan keskiarvon yläpuolella, ja tämä korjausliike on ollut paljon maltillisempi. Ja tuossa huomaa tosiaankin sen, että tuo finanssisektori erityisesti on painot SP500, koska se on kuitenkin siellä niin kuin suhteellisen isolla painolla. Täällä Nasdaqin puolella se taas ei ole lainkaan, ja noi megacap-firmat on taas ollut nyt niin kuin etenkin eilen, mutta viimeiset päivät ehkä vähän vahvempi, eli sitä rahaa on valunut taas tuonne isompiin firmoihin, ja tämä indeksi näyttää oikeastaan niin kuin parhaalta tällä hetkellä näistä. Eli tämän päivän inflaatioluku varmasti heilauttaa niin kuin indeksejä vahvasti suuntaan tai toiseen, mutta jos se on ylöspäin, niin etenkin tämän Nasdaqin kautta se toivon kipinä sitä paremmasta kehityksestä niin kuin elää vielä vahvasti. Ja jos mun vanhat laserleikatut silmät näkee oikein, niin tossahan on jonkinnäköinen bull flag-kuvio muodostunut kanssa tämän laskuliikkeen aikana. Joo, ihan hyvä bongaus, eli tosiaankin meillä on vahva liike ylöspäin ja tämmöinen suhteellisen mukavassa tarpeeksi miedossa kulmassa menevä korjausliike alaspäin, joka jos katsotaan Fibonacci-tasojen kautta sitä vaikka, niin käy maksimissaan tuolla 50 Fibolla, ja käytännössä etenkin nyt, jos se lähtee tästä vahvasti ylöspäin, niin se on aika oppikirjamainenkin bull flag-kuvio, eli siinä mielessä niin kuin teknisesti näyttää ihan hyvältä tämä Nasdaq. Ja jos mennään eteenpäin indeksejä, niin Dow Jones, joka on ehkä niin kuin vahvimpana pysynyt näistä pitkään, tosin jäi tämmöiseen niin kuin sivuttaisliikkeeseen ja on nyt tämän korjausliikkeen myötä valonnut kanssa tänne 200 tuntumaan. Tämäkään loppupeleissä vielä ei niin kuin ole superheikon näköinen, ja nämä 200 ja tämä taso tässä ympärillä on ehkä niin kuin tämmöinen isompi tukitaso, että se, että suljetaan kerran tänne alle tai 2 kertaa, niin ei vielä tee tästä niin kuin katastrofaalista ja käännetä laskutrendiä, mutta tästä pitäisi nopeasti päästä takaisin tänne yläpuolelle, se on niin kuin varma kyllä, että muuten se alkaa näyttää heikolta. Ja jos mennään heikompaan päin, niin toi Russell 2000-indeksi, small capit, ne on ollut heikkoa viime päivinä. Eli tämä ei näytä lainkaan hyvältä, ja eilen käytiin nopeasti tuolla jopa joulukuun pohja-alapuolella, eli siinä mielessä tämä näyttää selkeästi näistä heikoimmalta, mutta tämä indeksi tuskin tätä markkinaa ohjaa, eli tämä menee sitten siihen suuntaan, mihin noin muutkin indeksit menee, ja tämä on ehkä niin kuin myöskin noiden pienempien pankkien ja muiden painemana painunut kaikista eniten nyt. Et jos hypätään näihin niin kuin isompiin firmoihin, jotka näyttää suhteellisen vahvalta täällä, niin Applekaan ei laskenut tämän korjausliikkeen aikana, kun ihan hetkellisesti tänne 200 alle. Sen jälkeen se on ollut oikeastaan aika vahva, eli niin kuin suhteuttaa, että Applen korjausliikettä vaikka SP500 korjausliikkeeseen, niin tämä on niin kuin super paljon vahvempi, ja niin kauan kuin tämä Apple pysyy tuon 200 liikuvan keskiarvon yläpuolella, niin tämä näyttää oikeastaan aika hyvältä longipaikalta tässä, eli niin kuin suhteellista vahvuutta, kuten monessa muussakin näissä isommassa firmassa. Google on ollut yksi näistä heikoimmista isoista firmoista, mutta eilenkin saatiin kuitenkin positiivinen päivä. Amazoni
Googlen tapaan aika heikko, mutta sitten taas Nvidia, niin tämä on yksi näistä vahvimmista ja tämä on ennemminkin tässä saman aikaan, kun SP on korjannut, niin tämä on edelleenkin mennyt ylöspäin. Metakin on ollut suhteellisen vahva sen jälkeen, kun se oli superheikko viime vuonna, eli tämäkin korjausliike huomattavasti paljon miedompi ja oikeastaan niin kuin ollaan aika niin kuin sivuttaen menty tässä huolimatta siitä, että indeksit on ollut niin heikkoja. Ja Microsofti vähän heikompi kuin Apple, mutta eilen kuitenkin sulki tuonne 2 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, eli siinä mielessä ihan positiivisen näköinen. Näistä isoista firmoista saa sen kuvan, että nämä ei ole lainkaan niin heikkoja kuin mitä pelkästään SP500-indeksiä katsomalla voisi niin kuin huomata, ja sen takia, että nämä on isommalla painolla taas siellä Nasdaqin puolella, ja sen takia myös Nasdaq on niin kuin selkeästi SPtä vahvempi tällä hetkellä. Mielenkiintoista, että näissä on taas niin kuin tosi iso ero indeksien välillä, että kuinka ne performoi ja indeksit kertoo pikkasen eri kieltä tällä hetkellä siitä, että mikä se todennäköisen lyhyen aikavälin suunta on, mutta varmaan tässä seuraavan viikon aikana se selviää, että kumpaan suuntaan seuraavaksi lähdetään. Se on vaikea etenkin ennen näitä inflaatiolukuja lähteä veikkaamaan, että mikä se on se todennäköisempi suunta. Saadaan ehkä paremmin vaan katsottua ja seurattua ja reagoitua siihen. Mutta sitten jos katsotaan näitä muitakin omaisuusluokkia, niin selkeästi sitä rahaa valuu sieltä käteisestä jonnekin, ja sitä on valunut selkeästi tänne Bitcoinin puolelle myös. Eli Bitcoin on toiminut nyt ehkä ensimmäistä kertaa, voi sanoa näin, jonkunlaisena turvasatamana. Minä sitä on ehkä aikaisemmin markkinoitu, mutta nyt meillä on oikeasti niin kuin semmoinen kriisi, että raha valuu sinne, kun yleensä Bitcoin on korreloinut vahvasti niin kuin näiden riskisempiin assettien kanssa, ja aina kun markkinat on laskenut, niin Bitcoin on laskenut tosi vahvasti silloin, mutta nyt tähän ensimmäistä kertaa, että Bitcoin ja muutkin kryptovaluutat niin on ollut supervahvoja viime päivinä, ja sitä rahaa on selkeästi valunut sinne päin. Ja sama nähdään myös täältä niin kuin vaikka kullan puolelta, eli tämäkin on toiminut tässä niin kuin turvasatamana, ja silloin kun nähdään jonkinlaisia kriisejä tuolla markkinoilla, niin usein justiinsa korot ja kulta on ollut historiallisesti ne, mihin rahaa valuu, ja tosiaan ensimmäistä kertaa nyt voi sanoa, että Bitcoin on ollut yksi niin kuin turvasatama ainakin tässä kriisissä ja hetkellisesti. Ja kyllä ainakin näiden graafien perusteella, mitä nyt tässäkin katsottiin, niin tämä näyttää siltä, että se kriisi on enemmän paikallinen. Eli se osuu sinne pankkisektoriin, niin kuin vaikka tästä paikallispankki ETF:stä näkyy, niin se on ottanut hittiä kovastikin, mutta sitten kun katsottiin esimerkiksi vaikka Nasdaqia, jossa on enemmän niitä megakäppejä, niin ei se siellä ole tuntunut niin pahasti. Eli tämä on ainakin toistaiseksi ollut vielä paikallinen kriisi, mutta se, että leviääkö se syövällä lailla sitten muihin, niin sen sitten aika näyttää, mutta ainakin tämän tiedon valossa, niin kuin aikaisemminkin jaksossa totesit, niin ei tämä näytä ainakaan niin pahalta. Joo, ja tosiaankin nyt jos nopeassa aikataulussa päästään tuonne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, niin loppupeleissä tästä tulisi aika hyvä tämmöinen niin kuin bear trap, eli käytännössä ollaan saatu niin vahva korjausliike alaspäin, että siinä on varmasti aika mukavasti ravisteltu kaikkia härkiä ulos näistä omista positioista, mutta samaan aikaan ollaan saatu niin kuin nämä karhut innostumaan tästä laskusta, ja nyt on kriisi käsillä ja kohta romahtaa ja taantuma tulee ja kaikkea muuta. Ja kuten on katsonut sentimenttiä tuolla Twitterissä tai sijoitusfoorumeilla, niin se on käynyt supernopeasti supernegatiiviseksi, ja monesti semmoinen nopea liike ylöspäin vaatii sen, että kaikki kääntyy nopeasti superkarhuseksi, ja nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, että periaatteessa, etenkin jos saadaan hyvä inflaatioluku ja ehkä niin kuin vaikka jotain niin kuin rauhoittavia sanoja tuolta Fedin suunnalta, tai se, että ylipäätänsä nähdään, että ne paikallispankit, jotka nyt on laskenut kovasti, niin osa alkaakin jo elpymään niistä, että okei, ei mitään hätää, eikä tuu uusia pankkiruumiita, niin voi olla, että tämä niin kuin nopeastikin pomppaa tämä markkina ylöspäin, ja tämä oli tämmöinen niin kuin hyvin nopea ja paikallinen kriisi vaan, joka niin kuin on ennemminkin ostopaikka kuin myyntipaikka, mutta ensi viikolla ollaan paljon viisaampia. Ja niin kuin sä oot tänne graafeillekin piirtänyt nämä liikennevalot, niin siinä vaiheessa, kun valahdetaan tuon punaisen tai pinkin viivan alapuolelle, niin siinä vaiheessa sitten pistetään taas karhuhatut päähän ja ihmetellään tilannetta, mutta tällä hetkellä niin ei ainakaan vielä huolestuta liikaa. Joo, eli kuten tuosta graafilta näkee, niin tällä hetkellä ollaan ennemminkin lähempänä vihreätä viivaa, ja sen yläpuolella voi hyvinkin mielin olla taas niin kuin longina tuolla salkussa, ja ehkä kannattaakin näin vahvan korjausliikkeen jälkeen ottaa niitä longitreidejä, jos ton viivan yläpuolelle päästään vielä sen 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle ja suljetaan sinne, niin sen jälkeen tuo alkaa näyttää taas ihan paljon ja huomattavasti paremmalta.
Sitten tuttu ja turvallinen salkukatsaus lopussa, ja sulla Jukka niin on ilmestynyt pari ihmeellistä riviä sinne ainakin mun silmään, että siellä on toi Mercado Libre ja Walt Disney. Minkä takia nämä nyt on yhtäkkiä löytänyt tiensä tänne? Joo, oikeastaan viime perjantaina, kun valahdettiin sen 200 alapuolella, niin myin salkusta kaikki pois. Torstaina ostettu vipu-longituote menikin sopivasti knokkiin heti yhdessä päivässä sieltä, kun tultiin niin nopeasti alaspäin, ja se poistui jossain vaiheessa salkusta, se on nyt harmaa rivi ja käytännön arvoton se rivi, mutta ennen inflaatiolukua niin halusin ottaa jo 2 riviä sinne siltä varalta, että pompataan supervahvasti ennen jenkkiavausta, ja tein sitten päätöksiä lisäyksistä sen jälkeen, jos saadaan hyvä inflaatioluku, niin varmaan lisää noita rivejä tuonne salkkuun. Mutta tuossa on 2 ihan mielenkiintoista osaketta, eli Mercado Libre, siitä mä puhuin tuossa aikaisemmassakin jaksossa jossain, se on niin kuin vahvan näköinen ja vahvaan nousutrendiin kääntynyt osake. Tykkäsin siitä graafista tosi paljon. Disney on taas ollut aika heikko osake, mutta siinä on taas toi syksyn pohja niin lähellä, että se toimii niin kuin aika järkevänä stop-loss-tasona sitten taas alapuolella. Eli 2 riviä nyt salkussa. Jos saadaan hyvä inflaatioluku, niin voi olla, että lisään sijoitusasteen jopa tuonne 100% ja sen jälkeen katsotaan, että jos tämä korjausliike onkin vaan tuommoinen nopea fake-outti ja saatiin kaikki hyvin karhuiseksi sen jälkeen rynnätäänkin taas ylöspäin tuolla markkinoilla, koska nyt loppupeleissä tämä korjausliike on kuitenkin kestänyt sen kuukauden jo, niin tässä varmaan niin kuin hyvin ollaan saatu ravisteltua kaikki härät pois, nyt kun ollaan saatu niin negatiivisia uutisia, niin kaikki tuntuu olevan siellä aika karhuisissa tunnelmissa, niin yleensä markkina tykkää mennä siihen suuntaan, mihin kaikista vähiten ihmisiä odottaa se menevän seuraavaksi. Mutta tämä laskuliike tuolla sun salkussa on tainnut tuntua siellä uraanifirmat laskenut, ja onhan siellä myös Nordnet, joka on muiden pankkien mukaan ottanut pikkasen hittiä, vaikka ei tämmöinen perinteinen pankki olekaan. Joo, siellä on todella monta mollivuotoista riviä tällä hetkellä, ja itsellä tuli myös joku sinne pikkuinen longibetsi otettua SP500-indeksiin, mutta se sitten meni knokkiin, vaikka siihen aika varovaisen stopin mielestäni otinkin, mutta markkina on tullut sen verran vahvasti alaspäin, että sitä ei sitten mikään estänyt sitä knokkia. Mutta valitsevan tilanteen vuoksi niin edelleen hyvin varovainen, mutta kyllä mä uskon, että tämmöisiä pikkusia indeksibetsejä ja kikkailua tulee heitettyä tässä myös tulevina viikkoina. Mutta sitten taas vanhat tutut jutut, eli pistäkää peukkua, pistäkää kanavaan tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Kommentoikaa, mitä mieltä te olette markkinasta, härkää vai karhu? Laittakaa vaikka emojina, niin saadaan semmonen hassuhauska semmonen karhu-härkä-kirjo sinne kommenttiosioon. Mutta nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan, silloin ollaan taas saatu paljon markkinadataa, niin mielenkiintoinen jakso myös silloin. Hyviä treidejä. Morjens.